Koulussa käymällä me ollaan opittu uusia asioita. Mutta minkä takia se oppiminen pitäisi loppua siihen, kun sä valmistut koulusta? Miksi sä vois oppia uusia asioita vanhemmalla iällä? Miten sä opit uusia asioita koulussa, mutta et mukaan sen ulkopuolella? Kun sä asiaa mietit, niin loppujen lopuksi sä et koulussa opi paljon. Vaan sä saat sieltä koulusta apuja sun elämän alkuun ja mahdollisesti sitä kautta löydät intohimos erinäköisiin asioihin, johonkin tulevaisuuden työhön tai harrastukseen tai mihin ikinä. Sä opit koulussa esimerkiksi sen, että miten sä teet valumuotin, mutta se opettaja ei tee sitä, vaan sä itse teet sen. Se opettaja näyttää sulle ja kertoo sulle ja opettaa, että miten se tehdään, mutta loppujen lopuksi sä itse teet sen. Ja mitä vanhemmaksi sä tuut, sitä enemmän sä sovellat sitä oppia, minkä sä oot saanut koulussa. Ja sitä kautta sä hyödynnät sitä oppia siihen soveltamiseen ja sitä kautta sä opit täysin uuden tyylin, ehkä, miten sä teet sen valumuotin. Asioiden toistaminen totta kai helpottaa sen asian oppimista tai erinäköisten asioiden oppimista. Että sä oppinut käveleenkä päivässä, sä et oppinut ajaan autoa tunnissa, vaan sä oot toistanut niitä asioita ja sen toistamisen kautta sä oot oppinut sitä asiaa paremmin. Joten minkä takia sanotaan, että sä et voi oppia uusia asioita? Minkä takia on sanonta, että vanha koira ei opi uusia temppuja? Totta kai se oppii, kun sille opettaa, sitä toistaa pitkään sitä samaa hommaa, niin kyllä se oppii sen uuden asian. Ihmisaivot on loppujen lopuksi tyhmät, jos näin voi sanoa. Koska miettii vaikka urheilua, kuntoilua. Kun sä alat urheileen, niin sä oletat niitä tuloksia tulevan saman tien, etkä pitkän ajan päästä. Sä käyt lenkillä ja saman tien tyyliin kävelet vaalle ja oot silleen, no niin, nyt mä oon laihtunut, koska mä kävin vaalla. Ja sit se menee siihen, että koska niin ei tapahdu, koska sä et saa niitä tuloksia välittömästi tai nopeasti, niin sun motivaatios kaikkoa. Ja tästä samasta syystä moni väittää, ettei pysty oppimaan uusia asioita, koska kun sä teet uuden jutun, alat soittaa kitaraa, käyt lenkillä, mitä ikinä onkaan, sä et tee sitä välittömästi täydellisesti tai sä et saa välittömästi hyviä tuloksia, niin sä lopetat, koska sun motivaatios menee täysin, koska sä oletat, että sen pitäisi heti onnistua täydellisesti. Kuinka moni meistä pystyy myöntämään, että esimerkiksi vaikka laihdutuskuuri, kun sä oot aloittanut laihdutuskuuri, niin sä oletat, että niitä tuloksia tulee välittömästi, että sun painos tulee putoon ensimmäisen viikon aikana dramaattisesti. Mä pystyn myöntämään, että mä oon ollut semmonen, koska mun aivot on typerät. Mä oon olettanut, että niitä tulee saman tien niitä tuloksia ja sitten jos niitä ei tuu, niin mä oon lopettanut, koska mä en oo kestänyt sitä odottelua, vaikka mulla on elämässä vaan aikaa odotella ja toistaa sitä samaa asiaa. Sen takia mulla on myös paino jojoillut tosi paljon mun elämän aikana, koska kun mä aloitan jonkun urheilulajin tai aloitan vaikka laihduttamisen, niin mä oon olettanut, että niitä tuloksia tulee nopeasti. Silloin mä saatan jatkaa sitä hommaa viikon, ehkä kuukauden, mun paino putoaa pikkusen, mutta sitten mä tylsistyn siihen laihduttamiseen, koska niitä tuloksia ei tule nopeasti, joten mä palaan takaisin siihen, mitä mä tein aiemmin ja mun paino nousee taas takaisin. Se ei ole kauhean hyvä juttu. Se kärsivällisyys on todella tärkeää siinä uusien rutiinien ja uusien asioiden oppimisessa. Kun sä mietit kouluaikaa, niin esimerkiksi jotkut matikan tehtävät tai äidinkielen tehtävät ja tällaiset, ne oli helppo oppia. Sen takia, koska se koulunkäynti oli rutiini. Sä kävit siellä joka päivä, sulla oli viikosta toiseen, päivästä toiseen ne samat tunnit, kunnes taas lukujärjestys vaihtui, mutta kuitenkin se on rutiininomaisesti, sä oot opetellut niitä asioita. Sen takia se opettelu on ollut paljon helpompaa, ja koska se on pakotettua se koulunkäynti, niin sä opit niitä asioita helpommin. Sä toistat niitä samoja juttuja koko ajan. Jos sä haluat oppia uuden jutun, esimerkiksi kitaran soiton, pianon soiton, autolla ajamisen, mitä näitä nyt ikinä sitten onkaan, niin sun pitää oppia muodostamaan itselle rutiini siitä. Minkä takia sä et vois opetella kitaran soittoa vaikka vartin päivässä? Miksi sä pystyis lukemaan kirjaa vaikka yhden sivun päivässä? Miksi sä pystyis käymään vaikka kilometrin mittaisella lenkillä? Sä voit valita joka päivä olla jotain muuta kuin sä olet. Joten minkä takia sun pitäisi pitää sitä ajatuksesta kiinni, että sä olet vaikka laiska? Koska yhtenä päivänä sä voit olla laiska, mutta tarviiko sun olla seuraavana päivänä laiska? Toisaalta aika pelottava ajatus ajatella, mutta sitten taas toisaalta, kuka sut kahlitsee siihen menneeseen minään? Sinä itse. Sä itse päätät sen, oletko sä laiska. Sä itse päätät sen, oletko sä urheilullinen, oletko sä kitaransoittaja. Ei sitä päätä kukaan muu.
Mä oon kehittänyt itselleni lenkkeilystä rutiini. Mä käyn joka päivä, joko kävelemässä tai hölkkälenkillä. Vähintään 6 kilsaa. Tänään on hölkkäpäivä, mutta kuten huomaatte, mä kävelen. Mä en piiskaa itseeni, mä hölkkäsin tuossa vähän reilu 2 kilsaa justiin. Mä en piiskaa itseeni, että mun on pakko hölkätä koko matka, vaan hölkkään niin pitkälle kuin jakson, kävelen vähän matkaa, jatkan hölkkäämistä. Ja se, että mä käyn joka päivä, aina kun mä oon kotona, aamupalan jälkeen oli keli mikä hyvänsä. Tällä hetkellä tällaista on lunta, 10 astetta pakkasta. Tästä on vaan tullut sellainen rutiini, että mä joka aamu odotan sitä, että mä pääsen lenkille. Tää alkoi sillä, että mä kävin 2 kertaa viikossa 4 kilsan hölkkä kautta kävelylenkillä. Ja se on pikkuhiljaa kehkeytynyt tähän, että mä käyn pidemmällä. Alkuun tää oli mulle tosi vaikeeta tottua tähän, johtuen siitä, että mulla ei minkäännäköistä urheilutaustaa, paitsi 20 vuotta sitten lentopallon harrastaminen. Mutta mitään hölkkäämiskävely, mitään tollaista taustaa mulla ei ole. Niin se oli vaikeeta. Siihen oli vaikea tottua. Alkuun se oli just sitä, että meen pelkästään sellaisilla keleillä, kun kehtaa liikkua. Kesällä oli vaikeeta liikkua, koska oli tuskaisen kuuma. Syksyllä vaikea liikkua, koska sataa. Talvella vaikea liikkua, koska kylmää ja sataa lunta. Mut siitä pienestä rutiinista, mikä oli 2 kertaa viikossa, siitä kehkeytyi mulle tää päivittäinen rutiini. Ja se, että kun mä en pidä mitään kisaa itteni kanssa. Alkuun mä pidin. Mä haluaisin nähdä, kuinka nopeasti mä hölkkään 12 minuuttia. Mitä? Mä haluaisin nähdä, kuinka pitkälle mä pääsen hölkkään 12 minuutissa. Ja sit se meni siihen, että mä haluaisin päästä koko lenkin hölkkäämällä. Ja sen jälkeen se meni siihen, että mä haluaisin päästä koko lenkin hölkkäämällä, mutta nopeammin. Ja se on mun mielestä vääränlainen tapa. Koska sit sä muodostat itsellesi kilpailun siitä, joka johtaa siihen, että jos sä oot hitaampi kuin edellisellä kerralla, sä petyt ittees. Se aiheuttaa negatiivisia ajatuksia. Tälläkin hetkellä mä oon nyt kävellyt pidempään kuin normaalisti. Mä olisin lähtenyt jo hölkkää, mutta ei mua haittaa, koska tää kilpailu. Sä saat muodostettua itsellesi rutiineja, jos sä haluat. Se riippuu siitä myös, että miten sä niitä rutiineja muodostat. En tarkoita sitä, että jokaisen pitäisi nyt lähteä vetämään 10 kilsan lenkkiä ja muodostaa siitä rutiini. Vaan se kannattaa muodostaa pienistä asioista. Ajattele yksi positiivinen asia itsestäsi päivässä. Lue yksi sivu tai yksi lukukirjaa joka päivä. Käy pienellä kävelylenkillä, käy pienellä hölkkälenkillä. Muodosta itsellesi pieni rutiini ja jossain vaiheessa sä huomaat, että sä haluat pitkittää sitä rutiinia. Koska se tuntuu tyhmältä esimerkiksi päivittäin lukea yksi lukukirjaa. Tai yksi sivukirjaa, koska sä haluaisit lukea enemmän. Samalla tavalla lenkkeilystä on muodostunut mulle pitempi rutiini. Ja se syy, minkä takia mä aloin lenkkeilemaan, oli yksinkertaisesti se, että mä olin ihan ropakunnossa. En mä sano, että mä vieläkään olisin mitenkään hyvässä kunnossa, mutta sanotaan niin, että jos alkuun ei jaksa hölkätä ollenkaan 4 kilsan lenkillä ja nykyään melkein koko 10 kilsan lenkki menee hölkäten, niin on se edistystä. Ainakin mun mielestä ja parempaa suuntaa. Tämä myös kasvattaa huomattavan paljon itsekuria, itsekunnioitusta ja yleisesti ottaa sitä kuntoa, kun sä käyt lenkillä, oli keli mikä hyvänsä, itsekuri kasvaa. Sä näet muutoksen itsessäsi, peilikuvassasi, painossasi, itsetunto kasvaa. Se, että sä pidät kiinni siitä lupauksesta, itsekunnioitus kasvaa. Mun kohdalla ulkoilu on ollut porttihuume. Mä saan enemmän aikaiseksi, kun mä käyn päivittäin tunnin mittaisella lenkillä. Sitten kun mä pääsen lenkiltä kotiin, mulla on enemmän motivaatiota tehdä asioita. Esimerkiksi siivota, tehdä ruokaa, tehdä videoita, editoida, opetella uusia juttuja editoinnin ja kuvaamisen saralta. Ja tää sama asia pätee kaikkien rutiinien kanssa. Kun sä opit uuden rutiinin itsellesi, se tuo sulle oikeasti todella paljon enemmän motivaatiota kaikkeen muuhun, mitä sä teet. Olkoon se rutiini sitten se, että sä keksit sen yhden positiivisen sanan tai asian itsestäsi päivässä. Luet sivullisen kirjasta, luet luvun kirjasta, käyt 5 minuutin lenkillä, käyt 10 minuutin lenkillä. Niin kuin mä aiemmin jo puhuin, mitä enemmän, mitä pidempään sä jatkat sitä rutiinia, niin sitä pakonomaisempaa sitä tulee sulle itsellesi joka päivä. Joka kerta, kun sä teet sitä. Se 5 minuutin lenkki muuttuu jossain vaiheessa 10 minuutin lenkiksi. Se muuttuu mahdollisesti tunnin lenkiksi. Se vartin kitaran soitto muuttuu mahdollisesti tunnin harjoitteluksi. Sulla on kuitenkin vuorokaudessa 24 tuntia aikaa. Joten minkä takia sä käyttäisit vaikka tunnin mieluummin siihen, että sä istut tietokoneella ja kattelet videoita, kuin se, että sä lähtisit tekemään jotain sun henkiselle ja fyysiselle hyvinvoinnille hyvää tai
yleisesti ottaa jotain, mitä sä haluat tehdä, jotain muuta kuin se tietokoneella istuminen. Mä oon saanut muodostettua liikunnasta itselleni niin hyvän rutiinin, että mulla on paino pudonnut oikeasti todella paljon ja mä oon paljon paremmassa fyysisessä sekä henkisessä kunnossa. Joten mä voisin sanoa, että rutiinit on muuttanut mun henkisen hyvinvoinnin paljon paremmaksi. Ja no, fyysisen hyvinvoinnin totta kai siinä samalla, koska liikunta on hyväksi ihmiselle yleisesti ottaa. Mä en tietenkään tarkoita sitä, että kenenkään pitäisi alkaa nyt liikkumaan, vaan mä toivoisin, että ihmiset muodostaisi itselleen rutiineja joistain asioista, koska yleisesti ottaen mä oon huomannut, että rutiinit tekee elämästä vaan parempaa. Se auttaa sua niin paljon motivoituun erinäköisiin asioihin, olkoon se sitten justiin siivoaminen, lukeminen, mitä kaikkea se ikinä onkaan. Mä toivon, että tämä video auttaa sua löytämään sen hyvän rutiinin, mitä sä voit toistaa sitten päivittäin. Kiitos, että sä katsoit tämän video. Palataan.